with me, that you can't know, coming with steam, and I was really giving it all. 1, 2, 3, 3! Mihail Cedric and Marian Rohaks. Linjatuomari and linesmen Tommi Niittylä, Lauri Nikulainen. Oikein mukavaa tiistai-iltaa, hyvät Tappara-kiekkoilun ystävät, ja tervetuloa illan Champions League-liigan puolivälien otteluun Tappara Rögle BK. Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to tonight's Champions League quarter-final game between Team Rögle BK and Team Tappara. Welcome Team Rögle to Tampere. Ja seuraavaksi CHL:n tunnusmelodia, and then the anthem of CHL.
Arvoisa yleisö, nouskaamme kuulemaan ensin Ruotsin kansallislaulu Iina Hietasen esittämänä. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Sweden, presented by Iina Hietanen. And then the national anthem of Finland, presented by Jani Koskinen. Joukkueiden aloitus kentällisen, että starti.